Mä oon ihan vittu aineessa täällä. Mä vaan ammun sitä vitun malee. Vittu kun nää koko ajan tulee jo vittu mun perään vaan vittu. Niin vittu siitä oikeesti. Ei vittu! Ei vittu mennä sinne, vittu! Mennään! On nyt vittu hiljaa! Ei vittu mennä! Vittu se vetää suoraan, ei vittu osaa mitään, se on vittu nuubi! Voittaa! Tule! Vino, älä sitten tuo! No vittu lol! Taas se vetää jotain homoprota. Se ärsyttää saatana, tässä mitään tiimipeli vittu! Mä vaan täällä takana ammuskelee sit vittu! Näin! Oo vittu. Spammat ihan homona. Mua ei osunut yksikään Noi puti. vittu hommat ei osaa mitään. No ampuu vaan vittu suoralla, ne ei tee mitään muuta, se on vitun raukkaa. Mutta älä ainakaan kuole! En vittu mene eteen enää yhtään, saat ite vittu olla eessä! Mä en oo sun vitun Mitchillia enää, en vittu yhtään! Mä oon koko ajan sun takana eikä mitään muuta! On vittu hiljaa! Vitun paska! Vitun hintti CV! Mä vitin koko ajan jossain, kun mennään nyt vastaan vittu, mä näytän! Tuon vittu sieltä. Päästä lähelle! Vittu toi vittu wannabe. Sport Pro. Älä päästä lähelle! Älä Hyvin päästä lähelle. yksinkertaista! Vedä kaukaa. Vedä miakkaa niinkö vittu. Älä vedä miakkaa, mä sanoin! Vittu siitä lentää kahdet pensahöyryt naama.